5. Oikea eri ja nyppy 4, vasen nopea plus yli 7. Ja huomio nyppy 2, oikea nopea ja vasen 3, oikea nopea ja vasen eri 150. Huomio nyppy 4, vasen K, toistat huomio nyppy 4, vasen K. 7, vasen 3, oikea eri miinus 120. Ja huomio, nyppy odota, vasen nopea plus pudottaa 2. Oikea K aukee pitkä 5. Ja nyppy vasen eri 8. Huomio, vasen 3 ja nyppy vasen laita sido paljon 3. Sido paljon oikein helppo 7, oikea eri plus yli 100 ja nyppy oikea laita ja vasen eri yli lopusta pikkusumppu 7 ja pikkunyppy 2 vasen nopea sisältä ja oikea eri 120. Nyppy vasen laita 7 asfaltille. Nyppy 3 oikea eri plus pitkä soralle ja huomio 2 vasen eri pitkä jatkuu yli lopussa 5. Oikea täys miinus 7 vasen eri miinus pitkä loiva alku 5. Oikea K yli tiukka päältä 6. Oikea nopea plus. Nopea plus 4 vasen nopea plus pitkä ahdas lopussa 2 oikea nopea plus paalilta pitkä ja pikkunyppy heti vasen nopea plus ja oikea helppo vasen helppo yli 7. Huomio oikea 4 oikea nopea plus ja vasen eri lyhyt. Nyppy oikea eri ja vasen 5 vasen K ahdas ja oikea eri aukee 100. Vasen eri miinus ja oikea täys 6. Vasen eri plus 450. Huomio vasen nopea plus paali sisällä. Vedolle vaan aikaisemmin. Oikea eri 3, vasen eri lyhyt sumppu 7. Vasen eri plus pikku sumppu 100. Oikea eri lyhyt 4, pikkunyppy oikea eri plus 5. Vasen eri miinus paali sisällä. Ja 4 oikea eri paali sisällä 150. Ratti kääntyy, älä sido niihin. Huomio hae vasen K pitkä paali sisällä 4. Oikea eri lyhyt 5. Vasen helppo yli 8, nyppy täys 130. Oikea eri yli 6. Oikea eri yli lopussa. Ja vasen eri plus. Heti oikea eri lyhyt. Ja pikkunyppy täys. Eri lyhyt ja pikkunyppy täys. 130. Huomio vasen nopea. Pirun pitkä loiva alku. Ja oikea eri.